No niin, perkele. Toinen kerta toden sanoo. Kukaan ei ole missä sanonut yhtään mitään. We are still in the beginning. We are ready to get this shit show on the road. Meni eteenpäin. Tuli vaan jostain kumman syystä hirveen himopäältä taas Wolfensteinia, mutta siitä on nyt saatan, tai itseasiassa mulla rupesi tekemään mieli pelaa New Colossusta. Nyt on niin kauan aikaa, kun mä oon pelannut tän New Orderin, että se pitää melkein tälleen niinku muistin viristämiseksi pelata uudestaan. Obviously, jos mä pelaan jotain, niin meh. Miksei striimaa sitä sitten. It's fine. Kerran pelannut tän jo Uberillä läpi, mutta siitä tulee ihan helvetin muista save load runkkaamista, niin ei oikein huvita ketään laittaa sitä kärsimään täällä näin itseäni. Ettekä te. Vaan mä vetelin Dead Incarnateilla. Katsotaan nyt, toimisiko se taas vaihteeksi yhden säätöstriimin jälkeen sitten kunnolla. Se ei vaikuta hyvältä. Warriors. Eyes open, Blazkowicz. You keep the lookout. I need to go for the press. Kyllä se vaikuttaa huomattavasti paremmalta kuin mitä ensimmäisellä yrityksellä. Ensimmäinen epätoivoinen yritys oli aika pitkälti semmoista diashowta, että heikompia alkoi hirvittämään. Nazis constructing super weapons. This is true. What the Nazis have in military technology they lack in strategic know-how? The fuel line is inside the fuel line compartment! Chill. Wow, oh, fuck. Ottaa aika chillisti kyllä tonne, et niinku hiasuttu tulee, mut. Tutorial to journal. What? Sweet. Niinku tutorial, journal tutoriali kertoo siitä journalin tutorialisoinnista. Cool story, bro. I will. Hold your horses! Grand, grand! We're climbing now! Return to the airport, Blazkowicz! You alright back there? This flak is coming from Death's compound. This is fine. What the devil? Cherry is off! Joo, ei. Harmoin pitäisi olla ainakaan tommosia niinku avoimia ikkunoita. Jonkun verran vaikuttaa lentokoneiden aerodynamiikkaan kyllä, jos siihen tulee tommosia ylimääräisiä reikiä. Vittu kun näkisi jotain. Tulevaisuuslentokoneita näkyy, niin ne on natseja.
Määrittele. Mä olis sanomaan, että määrittele raitettu frontovas. Tough as they come, you know. Jesus Christ. Mayday! Vulture One, coming, Vulture One! Se alkoi hyvin. Kuoltiin jo ensimmäisen kerran. Use it! Keep playing out your hatchkachi. Hey, Condor 9, this is Vulture One. You're crowding me, he's off. Negative, Vulture One. We've got a serious case of bad bush. You need to shuffle out of formation and you need to make room, Ferguson. Restartti kuoli jo kerran. God damn it. Bosco! Retrieve the radar! Pull the handle up there by those flashing lights! Much obliged, Captain. Easy peasy. Joo, tästä ei kyllä todellakaan ole tulossa mitään Node-Rania, että niin. Älkää kuunnelko Kolmarin propagandaa. It's not true. Condor 9! Come in, Condor 9! Jalka koko ajan jätkä Blaskovic on, se on pelkästään yksin täällä. No se on tietysti vähän karkoa ja sun muutakin, mutta siis Blaskovicia raahataan ihan keskenään. I think it's working! We're leveling out! Okay, Private Wyatt, I need you to do one more thing for me. Sir! Have a man ready by the... Ah, me, tää on jotenkin niin älytön samantien. Master that, sir! That's how everything works. Peace out, nerds! En kuollu on V12 HP:t. Tää niinku Blaskovicia kohdalla on nyt kaltoa täällä. Naastia tosiaan superhiljaa siinä pre-renderit katsenet. That's not fun. Mun pitää siis pitää turpani tukossa niitten aikana. Muuten kaikki menee pieleen. It's fine. Sori, mä vaan superchargeen itte jotain on näin. Oh, thank God you're here! Oh, God! Oh, Jesus! Siltä näyttää. Race for impact. It's the break of dawn. July 16, 1946. Everything has gone to shit. Nazi war machine is advancing at an astonishing rate. We can't catch up. Our tactics are failing. Outclassed and outgunned.
not me. I'm here to see an old friend and settle a score. Turn this thing around. Varmaan vähän vähemmästäkin. Vähän väsähtänyt tähän syttyyn. It's me. Fergus, what's your status? Blast court. We've got a skitter's in bad ways over here. Trapped inside an aircraft. Well, some kind of armored hellbeast is trying to fucking eat us. No joke. I've got the same problem here. Shacked up inside dead wreckage. Is that you over there? A private wire, flash your light. Blasco, can you see the light? Wait, turn off the light, turn it off. Yes, sir. I see you. What can I do for you? Ei ole ensimmäinen tango natseja vastaan tässä vaiheessa. Right. Shut up, nerd. A beast built by Death's Head. Should have killed that man long ago. Yep. Sieltä olisi päätynyt hyvin, hyvin eri lailla. Mäkin aina unohdan to. Surprise, Robonazis! Hirveen antikliimaksinen mun mielestä on. Niitä tulee vaan kaksi jolkottaa tuolta tolleen. Oh wait, mitä tuolla? Mitä tuolla? Dead. You saved us! Captain Blaskowitz, sir! Alright, listen up. There's a high-powered machine gun nest in those trenches over there. We cannot advance a unit without being slaughtered. So, I want you to make your way over into those trenches and take the nest out. Just run as fast as you possibly bloody can, straight up the middle. We'll lay down cover fire from here. Got it. I'll put this on. I'll radio updates from our position. Erittäin hyvä strategia. Juokset vaan ihan vitun täysin. Fuck your shit. Ei, ei sitä nyt ilmeisesti. Jos se toimii, se toimii. Tylkästi ammuu noin. Because I'm the smartest boy. Vähän vaihelle. Mennään tilanteen, mennään mape-tyylillä tilanteen mukaan. Silly fascist. Näkis vielä jotain. The
Ja dual vieltäkin vielä. No siis kyllä se sinänsä, mä väittäisin, että se helpottaa. Jos sodassa näkee kuitenkin eteensä. Shut up, nerd. Muistas vielä kaikki nää helvetin kiertoreitit sun muut tämmöset täältä näin. Lopeta. You stop that. Oh god, nytkö se alkaa? I heard a doggo. Nyt se alkaa. Tämä on aina halu. Do not feel bad for fascisti pooper. Bad boy. Doggy bad. Ja näin on. Jos ne kantaa kansallissosialisti dogtagia, niin vapaata riistoa. Niinku mä salaja tykästyn näihin dual wieldeihin ja sit tästä tulee semmonen fuck stealth! Molemmat vaan full autolla ja rokki soimaan rani. Suorastaan tarjoilee itseänsä tässä näin pakko se on. Hello! Tämä onkin varmaan tosi epämukava tapa kuolla silleen. Mä loppupeleissä teet jotain, kiinnität huomioon se täysin jokin ihan muuhun. Joku tulee ja shankkää sua niskaan. Mekkaan nyt se on aika epämukavaa. Your shit. Scheiße. Mein Leben. Hans, rauhoitu. Ai niin, joo. Tässä on tää, mutta tässä pystyy valitsemaan, mihin suuntaan sä oot menossa, tai mitä kautta sä oot menossa. No, se mun Uber-rani on aika pitkälti, se on, jos sä pelaat Uberillä, se on vähän pakotettukin se, että sun pitää enimmäkseen pelata stealthilla, niin ehkä mä voin tässä Dead Incarnateissa vähän enemmän toteuttaa itteeni ja edellä fiilis pohjalta. Sitten siitä tulee Akinporo, niin
Oh god, this was a horrible idea, se on se. Ehkä välillä pitää kuitenkin niinku tähdätäkin. Valitettavasti. Hirveetä e-nakkaamista. Siinä olisi pommi. Entä jos? Ups. Tuosta pystyy menee tosta, jossa räjätät tuon oven tosta auki. Mä en tiedä, pystyisikö se pommittaa ne pommit tuolla. This was a horrible mistake. Älä rikosta. Mä olin liian huolissani siitä turretkanista. Kiinnittänyt tää huomioon. Joo. Niin joo, totta. Ei välttämättä kannata hengata ihan yhtä lähellä silloin, kun räjäyttää pommeja. Räjäytin sen oven, se oli it's fine. Voi hengata siinä melkein vieressä, mutta räjäytin pommeja! Nailed it! Those two cannons are perched on the upper levels of the cliffside bunker. You have to put them out of commission. We have people in the air and those cannons are blasting us out of the sky. Ei oo vielä mitään silenceriasta, mut... Kyllä se siitä. Oop. I come in here the Nazis stomping around up there. Kes kannattaa? Se on kuule helvetin hyvä peli. Joo, mulla oli Finlandri tylsää. Ajattelin ennen aikaista striimiä. Plus tässä meni nyt varmaan ensimmäiset 20 minuuttia meni aikaa säätöä. Mä ei halunnut tehdä yhteistyötä normi striimisetapillani. About 24 minuuttia tästä tullut vasta. En tuo tyyppi on mukaan nähnyt mua. Onko vähän... Lisäisikin mä joku paremmua näppäimistön tuolla liinillä. Joo, kontrollerotti on suunnitelmat. Etkö siis ihan puhtaalla softakapturoinnilla? What? What? Liini. Mikä on syvä nappula liinillä? Mulla on kyllä hiiressä yksi ylimääräinen nappula vielä, mitä ei ole käytetty mihinkään. Mulla on se vitun. Olisiko se hyvä? On se parempi kuin altti. Niin, siis kato, no ei tätä capturoida Capture Cardin kautta. Sama PC, millä mä striimaan sun muuta. Pelkästään niinku siis ulkoiset vehkeet, niinku konsolit sun muut menee Capture Cardin kautta.
periaatteessa pitäisi hommaa toinen PC kokonaan, että mä niinku pelaisin sillä toisella PC:llä ja se menisi Capture Cardin kautta tähän näin, mistä mä striimaan sen sitten. That's how Capture Cards work. No, onko mun vietää? Can confirm, ei pitänyt tehdä. Hankki. Heti kun sä, Patrick, laitat mulle joku 1500 euroa tilille, niin käyn hakee vaikka huomenna. Luulen, että semmosiakin, että menee vaan kuvajohtajien väliin ja sitten jollain miljoon. No siis... on, mutta toi kuulostaa hyvin perversiltä ja plus resurssien hukkaamiselta. No niin. Sitä ei ole aikaa vaan kestänyt. Mä voin Patrick luvata, että jos sä laitat uuteen koneeseen rahat, niin ensimmäinen striimi, mitä sille vedetään, niin on Samin kanssa bussimulaattoria. Sen jälkeen vaikka vittu uutta farming simulaattoria. Se on aika tiukka tarjous. This is an offer you cannot refuse. Pääsin taas sniikkaamaan. Sneaks. Aina kun mä luulen painamaan Crouchin pois päältä, niin jos mä vahinkosotankin ton perkeleen silencerin pois. How did you know? Naamaa. Rekyyli onhan levoton, kun vetää hakemaan. No, se on, Patrick ihan oma vapaa valinta. Et voi valittaa, että mä en anna sulle vaihtoehtoja. Can't complain. Get fucked, whatever the fuck you are. Toiseksi vaikeammalla. Ensimmäisen kerran kun mä pelasin tänne, mä pelasin vaikeammalla. Se ei ole tuottava vaikeusasti. Joutuu koko ajan loadailee, save loadailee ihan helvetisti. You saw nothing. Ei siellä ollut joku 100 jätkää tuijottamasta. Loppu. Suoraan kiville. Tää on I'm Dead Incarnate vaikeusasti. Uber on vaikea. Tää on niinku toiseksi vaikea. Säkki mun granaat.
Mähän odotin, että se olisi mennyt siihen turrettiin kanssa. Mä olisin voinut vaan pitää tähtäimen samassa paikassa. The love of Holy Mother Jesus. No, olis käännä se niinkin tietysti. Se ei kuulosta semmoselta, mitä mä tekisin. Jos mennään niinku haista paskamentaliteetilla, niin sit mennään haista paskamentaliteetilla. Molemmat laulaa samaan aikaan. Voi kuulostaa ihan liian loogiselta, toi ampuu toinen tyhjäksi. Sit vasta käyttää toista. Good. That's so fucking stupid. Private Wyatt, good kid. I'm sure you'll return the favor, sir, and then some. Here, I'll pull you up. Nope. I'm busy. Enigma code piece. Joo, en tuu todellakaan löytämään kaikkia noita. Lol. Huomasin vaan nopealla silmän viikossa, että tunni 70 ei. Se joku köyhän loseri. From loser town. Pay attention, beer boys. This is all turned from a goose hunt to a stick-up job. Behind us now is a center pillar of the German army. What are you doing in that bastard? Private gate, sirs. Important for duty. Well, crazy and dedicated. Welcome to the war. Take over, private. Now, General Death's Head. He's nearer to us now than he's been in years. It's a nasty wound you got there, private. Be sure to mind that bleed. We eliminate the general, we cut the head off the crowd war machine. We don't, they're gonna have us for breakfast. You all right there, kid? Sir, my eyes are watering. And I think I'm gonna be sick. Is this normal? It's just nerves. Yeah, maybe that might be. Inhale. Count to four. Exhale. Count to four. All there is to it. We're having our ass tanned by some Nazi mutant fucking Frankenstein. So we ready then, lads? This time, we get the job done. Now let's go. Let's move it on. Go. Lazy a wee roaster. This is a war, not a fucking Sunday church walk. Come on. A good team. Like father and son. Tää on niin shell-shocked. Saatana BJ jo valmiiks. Captain Blazkowicz, Gates, Benson, your job is simple. Climb up this wall, get inside, locate the control room for this big fucking door and open it for us. You see any Nazi firearms, you take them. To be better than ours. The rest of us will come here from down here. Now, once the door's open, we get inside, we work our way up through the building, we meet up again on the top floors, we find Death's Head, and we shoot him in the head. Sounds like a plan. Check, check. No pressure, lads. But keep in mind, this may be our last chance. We don't get Death's Head now, it is all over. And climb. Focus. Protect the lads on the wall! Covering fire! Sori, mutta tosi epäasiallista natsit, mä koitan yskiä täällä samaan aikaan. Just menin väärään suuntaan. I
melkein kuin CG pelas. I didn't see him coming. That's up to you now, Blazkowicz. Get to the control room and open the gate. That's always. Captain, one of us is gonna die today. Damn, that's it. Ooh, asshole. Mielelläni saisin kyllä lisää pistoolin kuteja, mutta jos ei ole, niin tässä pitää vetää rock'n'rollia vaan. Falkitter! Mikä tekee meni automaattisesti alaspäin. Fiksu. No, doggy. I'm the smartest boy. Niillä oli myös toi kaveri, kun se juosi suoraan tai muuten. Fine. It's fine, it's fine. Everything was under control. Anteeksi, mitä? Sama englanniksi, motherfucker. It's fine, it's fine. Se näytti sitä ollut siltä, että sitä pitää ampua. Se oli semmonen pattao must. Hetki. Mä en olisi voinut lähteä tuolta huoneesta ampumatta sitä taulua. It's true. Mä en kyllä muista ikinä käyttäneeni noita karttoja tässä pelin aikana. Tää aika pitkälti menee kyllä logiikalla kaikki nämä tehtävät. Tässä on samassa paikassa kuin missä mä lähdin. Etkä somersaltit ihan tyhjistään siellä niin.
Koitan kuunnella, missä päin on. Sä et nähny mua. That was stupid. You deserve to die. Katsotaan ainakin tältä seisomalta mä pelaan nyt tän New Orderiin. Todennäköisesti jossain vasta kolossustakin. Old Bloodista en tiiä. En ole päättänyt vielä. Siinä ei se ollu ihmistä, mä muistan siltä. Eikö on siellä? Stomach. Sinne saatana kurit oikeesti loppu. No helvetti. Onneksi niitä on täällä vielä lisää. Si
is your nutser. Se hyvä, että niillä on tommoset niinku jättimäiset fuck me lightit selässä. Tunnistaa ne sieltä. Mät. Position. We're trapped up here, Blazkowicz. See if you can remove this beam from your possession. Sir, maybe you can use this to pry it loose. Hit him on my arm, Hansel. Come on, lad. Scream through. Yes, sir. You believe a pin enough? Well, then, Beth. I reckon you boys better jump. You first, Wyatt. Go to church every Sunday? Yeah, what, you ain't got churches in England? You ain't got no priests there? Yeah. Well, the Nazis sort of bombing them at the moment, so it's a bit of a problem. Edward, Blondie, you're up! Come along, Blazkowicz! Kiitti, jätkät. I've got you. And then he did. Siihen loppuun kunnon order. What a fucking circus! My feet are broken. What is this place? There's ashes down here! There's a lot of ashes down here. Hey, Wyatt, see if you can find a way to open that door. Move it. That's fun. See this pipework? Coming from that control box over there. What is it? Oh, come on. Some kind of resized incinerator. What did you just fucking do? I'm sorry, I thought it was for the door! Trigger the goddamn incinerator. Turn it off, brother's hand! Wait, shit! Let's try this one. Come on! Come on! I'm sorry, I'm so sorry! I don't know what I'm doing. There's a keyhole. Blazkowicz, find the key! Oh no! Escape room. Maybe it's in those doors, can't be worried, Blazkowicz! Get the key, get back in and open this fucking thing! Fuck! You're only here to open the thing! Sorry. Need items. Pitää luuta. Shoot broken feet over there. niin mä kuulin originaalista. Valitettavasti mökkimiitissä ei ole kellaria. Thanks. Enää hakee tää rampanörtti on vähän aikaisemmin. Niin sanotusti ojasta allikkoon. Shit, you bastard! Hey, what's all this then? Blazkowicz, sir, you ever Se vetää jotain potentin kompoja täällä.
super soldat in 1946. The incinerators are off. Any way to get that door open? I rather fancy leaving the monster up. I won't open from this side. Hold on. I can hear someone out there. Someone's coming. Oh, that's him, isn't it? That's him. What the hell? Stop it, okay? This may be it, mate. Grab a hold of yourself, Planet. It's war. People die. Your life's no more precious than the next cross bastard like you. Down in a trench somewhere. Fuck, I damned us. That's what matters. What are you people doing? Cool, hang on, dude. My people murdered so many times. I lost count. So long since I practiced my English. Oh, it's a dying tongue. You? I've seen you before. Oh, I like you. Such a resilient specimen. With you, I could do great things. Oh, I like the eyes. On this one. Don't you forget totem. I like yours. Not this one. Somebody broke it already. It's a shame. Captain Blazkowicz. Help me make a choice. In your opinion, which one of these two varieties would best support my research? I have inadequate room for samples. Should you decline my appeal, I shall have to put a scalpel to both of them and we'll be here all day. Sorry, jos mä pilaan sun päivä. All you need to do is look to the one you would have me dissect. Se on testattu, jos tarpeeksi kauan aikaa hengailee tässä näin. Yes. An astute selection. Young, unspoiled, fresh, tender samples. Fatty tissues intact. You will save me, won't you, sir? I know you can do it. Sir! On hieno videopeli. Todellakaan. No joo, mä otin se toisen silloin viime kerralla. New timeline, Fergus. No.
Okay. Blasco X! We have to put the nozzles for the incinerator out of action! Use your pipe! Help me pass them short! Help me, God! Why are you doing this to me? Why? Fuck! I got paskat käsiraudat. You get the damn window open. Hold one of the metal control rods there next to the window. Please. Jesus. Jesus, save me. Save me, you fucking asshole. I've been to hell already. Can't you see that? I've been shot. Damn it. I was almost raped in the air. You and me, Blaskwick. You're getting the fuck out of here now. Broke my hand. Broke both of me. Run, nerds. Nyt se vasta alkaa. Plong. Pling, pling, plong. Przez 9 tygodni nikt go nie szukał? Nikt, panie doktorze, nie. Nie mogę usunąć odwagi. Tylko pogorszyłbym jego stan. Tak, panie doktorze. W takim razie trafi do zakładu psychiatrycznego. Nic nie możemy zrobić. Mózg jest uszkodzony. Brain is borked. Ei se niin nerokas kommentti ollut, mutta kaksi kertaa sitä piti sanoa. Czekałam na ciebie tak długo. Obudził się. Yes, come to. Zaufaj mi, mamo. Po prostu... Ach, twoja córka ma tajemniczą noc. A twoja córka, ja tam się przy niewiele nie napracowałem. Tato! Sairaalassa on vaarallinen natsi. Haben Sie noch Fragen? Zeichnen Sie. Kończy. Zostawię cię teraz przy oknie, w świetle. Thanks. Strange sensation. Heavily complied. Implied. And so heavily complied. Really implied. Sometimes the seasons change in the blink of an eye. I'm having trouble with my. Sometimes toista pätkiä. Christmas, sometimes birthdays, and sometimes Nazis come. They leave with patients in shackles, like it's Death's personal candy store. And the shrink raises hell, and all but in the end, he signs.
choice, I suppose. And I've seen all this. Good folks made powerless. I'm alive because of these people. I'm getting better. Because of her. Her name is Anya. She takes good care of me. She takes care of everyone. She holds this place together. We're supposed to be married by now, but hasn't happened. It's fine. Wir schließen diese Einrichtung. Ihre Dienste werden nicht länger benötigt. Na, kein Grund, rührselig zu werden, Doktor. Sie haben zufriedenstellende Arbeit geleistet. Weitermachen. Ajoitus on kyllä aika convenient. Was hier vorgeht, die haben einen Offizier bei der Befehlsausführung. Unser Befehl lautet nicht, die Betreuer zu töten. Was machen wir mit der hier? Keine Ahnung. Bring sie zu Keller. Soll der jetzt schon. Komm mal auf! Kyllä. Nolla sataseen. Näh. 1960 handgun. New and improved. Hello. Niin se satana, nää on täysautomaatteja nää pistoolitkin. Fuck your shit, fuck your shit. I am here to fuck your shit. Defaulttina automaagio. What? Who dares? Hello. Tämä on nyt selkeästi vähän tuollainen duumimaisempi pelikerta. Yleensä se vähän vaihtelee fiilispohjalta. Mistakes were made. Mistakes were made.
Eisensteinenstahl. Muuten aivan, tuon tarviiko noin akimbot. Tämä on haulikkoa, sitä meillä käyttää tolleen. That's more like it. Oop. Sä et edes niinku kuollu, jeez. Ei tippuu kunkin ihan päin helvettiin. Serpentiin. Strategisia väestöliikkeitä. Mut se tuoli oli ansaamassa. Korea nyt, että voisi vedellä Akimbora. Tuuko, säppäilet mua siinä. Tuttu kaikki kurit loppuun. Mä heitin sitä granaatilla, mut ei tästä puukolla. Vittu, väärä nappula. Joo, tää oli Uberilla ihan perseestä tää kohta. Tää oli varmaan yksi eniten grindatuista kohdista Uberilla silloin, kun mä vedin. Piti heittää puukota lennosta siitä niin, mutta sit mä heitin sitä granaatin rintaa ja ihmettelin, minkä takia ei tapahdu mitään. Kreitsuksessa.
asshole! Se kiersi just väärältä puolelta. Tai siis sen puolesta ihan se kiersi just oikealta puolelta. Holy snatches. Sopivasti kurvaamaan sen kohdalle. Tervehdys. Välttämättä kannata ajaa monen vuoden aivovamman jälkeen autolla. Se on joku tunti 15 minuuttia mennyt tästä näin. Se peli vasta niinku oikeesti alkaa, nyt on tutoriaalit vedetty, tutoriaalit kautta prologuet. William J. Blaskovich. Ranger, Army. USA. USA. I'm sorry. USA. Are you fit to drive? Where to? Wherever. Fiksu kaveri. Olisiko kannattanut esimerkiksi vähän aikaa venaa ennen kuin rupeaa rehaattua? Olisit ehkä selvinnyt tästäkin hommasta hengissä. Yes. You've stayed with us for 14 years. It's 1960. I have to find a way to contact the U.S. military. I gotta find my unit, let them know I'm alive and ready for duty. There's no more war. It's over. No more military. The war ain't over. Look at all these Nazis walking around. They won.
It's over. The Nazis rule the world now. They are everywhere. Everywhere. What about the U.S.? USA, they, what's the word? Surrender. He surrendered. Because of you. Boo! Atom bomb. They surrendered 12 years ago when Nazi atom bombed their country. Yes. Well, then I'll find the resistance. I'll find them and I'll help them fight. Oh, no, no, no. More resistance. Everyone is captured. If they live, the Nazis. Niin mä en pysty, mä en voi noille tota soundille yhtään mitään. Niin vaan onneessa Rierenderis kutskeneessa tosi matalalla. I am a trained and experienced field coordinator working on behalf of Generalstrasse himself. Do you know kukaan haluu kuulosta, varsinkaan tällä kanavalla. Do not release me. There is no point in keeping me here. I will be very lenient to you and the nurse and her family if you let me go immediately. You have my word on this. Otti ottaa vähän vaihtelua. I have been known to be just and fair when dealing with people like you. Do you realize who I am? No. You will if you stop what you are doing and release me. But why though? Understand, you damned lunatic, that I am superior to people like you. Warum hörst du nicht, du Schwachkopf? Du bist ein gottverdammter Irrenanstaltsinsasse! Hoppa ihan rauhassa. Let me tell you how this is gonna work. I'm gonna ask you one question. You are gonna answer that question in a way I find satisfactory, and if you do not, I will saw your head off with this here appliance, you hear me? So here it comes. Where are you people keeping the captured resistance fighters? I'm sure. I don't know what you're talking about. There is no resistance. Wrong answer. Okay, I'll tell you. Damn it. What do you want to know? The resistance fighters, where are they? Berlin, Eisenwald prison. But you'll never make it there. Checkpoints everywhere. Looking for you and the nurse. And soon they will find this place. And then you will be on your knees! Smart. No, готовы, готовы. Jesteś przystojny chłop, panie Boskowicz. Nie taki przystojny jak ja, ale nieźle, nieźle. Pilnuj jej. Rozumiemy się? Albo ja cię znajdę i zrobię ci krzywdę. Mhm. Rozumiem. Dobrze. Dobrze. Więc wybieramy się do Berlina. Nie. Yeah. We ask for your mercy, Lord. As we make to journey across dark waters. Grant us sound feet. Silent breath, refuge from the storm.
Take my hand. The road is not safe. You kill the Nazis. Here, I stay with Carl. And if we wait for you. Hirveä kaiku tässä yhtäkkiä, tosi hämärä lähtee tommosesta niinku kutskenässä, missä on tosi vähällä toi volyymi, niin sit menee tähän näin, pappa huutaa älyttömän kaijun kanssa. Sneaks. Ja näin on. YouTube.com kautta nelinpeliarkisto löytyy Yakuza 3 alusta loppuun asti. Vai löytyykö? Offroad on niitä. Onks mun hetkellä? I can have silencer. Taas. Show sneak. All the sneaks. Sitten tuli yhtäkkiä siitä tuli Red Skulli. Ainakin nolla ja Kivami on tulossa PC:llä. Suomeksi sanottuna nolla ja ykkönen siis. Mä ainakin henkilökohtaisesti suosittelen pelaamaan sen nollan ensin. Monet on aika pitkälti sitä mieltä, että, tai monet väittää, että ykkönen kannattaisi pelata ensin ja sit vasta nolla, mutta I do not believe it to be show. Jos ne myy tarpeeksi hyvin, niin ehkä sitten tulee kaikki muutkin. Ei siitä seikasta ikinä tiedä, ne on nyt jostain kumman syystä on keksinyt, että ne ei olekaan allergisia rahalle. Mut se voi loppua myös hyvin lyhyen. On aika pitkälti aktivoitunut siinä PC-versioiden kanssa. PC-versioiden porttaamisessa, mutta näin. Ota mitään niinku itsestäänselvyytenä, kun C-kas puhutaan. Voi vaan yhtäkkiä päättää niinku huomenna, että kaikki PC-versiot on peruttu ja ei julkaista Valkyria Chronicles 4 Euroopassa. Oop. So sneaky. Tämä nyt vahingossa on vedetty tätä koko settiä stealthina. Falling damage.
Päät siellä on joku Faberseen muna vaan tuolla. Tuollas mökin kyljessä. Kyllä sekin on tässä vuosien aikana kasvanut PC-pelaaminenkin Japanissa. Ei yllättäen tietenkään läheskään yhtä korkealla kuin Euroopassa tai Jenkeissä, mutta it exists. Fuck yeah. Well, that's that. Back to the car. I did it. Good man, Blaskovich. Rebel! Vai niin. Shut up. Ya nerd. Siististi slidattu. Melkein kilpaisit Bulletstorminkin tolla liuulla. Fuck! Joskus vaikeet. Sometimes so difficult. On kyllä vähän Jinro-armoreet kieltämättä. What a thrill with darknesses and... Best. Olisin laulannut koko biisi. Laulannut oli erittäin suurissa heittomerkeissä. Kynä vähän vaatii tämmösiä hiljaisia hetkiä nimenomaan, varsinkin kun se menee semmoiseksi ultraviolenseksi hirveeksi pokoiluksi, niin se on kyllä ihan tietoisesti tehty tähän tämmösiä hiljaisimpiakin hetkiä. What is this? Just is nothing. You saw nothing. Ei välttämättä ollut hirveän hyvä idea aktivoida sitä hissiä samantien, mutta se on varmaan käynyt tiputtaa pari niistä jätkistä ennen kuin aktivoi sen hissiä menee sillä lailla. Pro tip. Taisin tulla vaan ihan eri kautta tohon noin kuin mitä mä yleensä oon mennyt. Oh, mitäs? Ei, ei.
mitään kommentoitavaa. No comments. Beep-boop. Beep-boop, I'm a droid. Voisi se nyt tällä kertaa vetää ne... Oli just sanomassa, voisi se tällä kertaa vetää ne tikkaat loppuun asti, nyt se ei edes aloittanut. Jesus fucking Christ. Oh fuck's sakes. Eiks tuolta jonku? Nothing to see here. There is something to see down there. God fucking... Thanks for cheering me on. Käy se noinkin. Maksimusteltä. Ja katsotaan tää mape-mentaliteetti, mennään niin kauaksi telttinä kuin mahdollista ja sen jälkeen rock'n'roll pää toivottavasti akimboilla, mutta hi. Kukaan ei nähnyt mitään. Itten ei tarvi välttämättä olla akimboilla. Fast. Right. Get that lift raised. Get going. Mä heitin se granaatilla. Oh. Mä oon kyllä ehkä yksi fiksuimmista kautta filmaattimista kautta parhaista DJ Blazkowicz ikinä. Pitäisikö mun oikeesti, vittu vaihtaa tota meleen ja granaatinheiton paikkaa, koska mä koko aika heittelen niitä munille granaateilla. Mulla olisi tarkoitus melettää niitä. Miksei se ei oo Tekken top 8 ala jo? Koska mulla on striimi päällä, sen takia. Alkaa sit kun mä oon valmis. Sekuntiakaan ennen sitä. Boop. Miten steltiest voi... Päättävästi nyt stealthi. It's ya boy, stealth! Mä en oikeesti edes huomannut, että jätkä oli siinä, mutta... En vielä. Oi, chummer.
pitkälti. Right. Get that lift raised. Get going. Minkä takia sanon nyt vastaan kommentit tällä kertaa? Mulla on pakko vaihtaa noiden nappuloiden paikkaa. Mä teen koko ajan tätä samaa. Mä melkein äskenkin heitin. Saatana granaati. Kolme. On se 4. Tadaa! Jaa, en ole päättänyt vielä. Mä en suunnittele mun menoja mitenkään hirveän pitkälle. Nyt parempi kysymys on, mitä Patrick tekee kesällä, kun me ollaan taululla. Samaa, mitä Patrick tekee aina. Tulee trollaamaan ja lähettelee tyhmiä kysymyksiä Discordissa. Molempien elämä ei siis muutu mitenkään. Ei oo ensimmäinen läpipulu tää. Tää on huomattavasti kasuaalimpi läpipelu kuin ensimmäinen kerta, kun mä pelasin Uberillä. Mikä on se vaikein vaikeusaste? Tää on toiseksi vaikein vaikeusaste. Juhat näillä kavereilla. Schlieben! Paskaisesti suunniteltuja kypäriä. Fuck. Confounded. Sallin tää tänne asti. Onko se natsi shootin galleri tossa? Ei! Not allowed! What the fuck?
Näin. Uiii! Well, everybody's pepperonied. Good, Blaskovich! Hold on! We'll go away from this place now! Robots! Robots! Oh, more robots! It's near automata all over again. Mä tarviin tarkkuutta enemmän kuin hirveän spämmäämistään. Tolleen tyyken saa vetää. Juoksee suoraan niitä vastaan. Joo, mullakin kyllä nimenomaan just se, että rupes tekee hirveästi mieli pelata se New Colossus vihdoinkin, mut sitä ennen mun on pakko vetää tämän. Fuck up. Fuck! Blaskovich ei tarpeeksi Doomslayer. Näin näitä vastaan taistellaan ehdottomasti joo. Mä heitin sitä sit vittu puukolla. Välttämättä kannattaa taas jäädä hengaamaan siihen sillä lailla, kaksi toinen vaan seisoo sun vieressä ja tykittää sua selkeä. Meni se automaton jo kerran läpi. Se vetää vielä toisen kerran ja sit kolmannen kerran läpi. Tarvii vaan snarin tauon siitä ja tekee mieli pelata Wolfenstein. Tää on nyt se mun Nier Automata -tauko. Älä tuo logiikkaa tähän keskusteluun. Take a goals, they do nothing. Aina vääriä nappuloita. Hold on! We'll go away from this place now! Syytän näppäimistöön. Hold on!
Ilterovits. Vittu reaktio. Well, that was easy as shit. Mä tiedän, että minulla on se heikko kohta selässä, mutta... Se nyt menee. Ah, nyt se kääntyi liian nopeasti. God damn it. Mistakes were made. Haluaisin kyllä tietää, miten toi niinku armor-systeemi toimii tossa noin, et tunkeeks vaan jokin niinku henkseleiden väliin noit palikoita tästä. Liiku. Move, ya nerd. Kill the robots. Koitin vetää kyllä niinku siis aivan liian rock'n'rollina noit. Hyvä Blaskovits. Epäkohteliasta mun mielestä tuoda tommoset niinku lemmikkirobotit tonne. Sie können den Kaffee auf dem Tisch abstellen. Sulla vaan. Augenblick mal. Lassen Sie sich mal ansehen. Ja. Sehr schöne arische Züge. Findest du nicht auch, Bobby? Ja, mir gefallen seine Augen. Bitte, setzen Sie sich. Creepy as fuck. Entschuldigen Sie mein Benehmen.
bin Obersturmbandführer Engel. Ibersturmbandführer. Spreizender Begleiter. Das bist du doch, Bubi. Was soll das, mein Schatz, ey? Ich möchte Sie einem Test unterziehen. Damit lassen sich Spuren unreinen Blutes, die in den Adern einer Person fließen, feststellen. Ich bin mir sicher, dass Sie diesen Test mit Leichtigkeit bestehen werden. Und wenn nicht, dann werde ich Sie erschießen. Haben Sie das verstanden? Selke. Das ist nur ein Test! Aber antworten Sie ehrlich. Wenn Sie nach der Waffe greifen sollten, sind Sie tot. Noch bevor Sie Ihre Entscheidung bereuen werden. Gut, lasst uns anfangen! Wählen Sie das Foto, das Sie erregt. Wenn Sie wissen, was ich meine. Ach so. Und jetzt wählen Sie das Foto, das in Ihnen Glücksgefühle auslöst. Butterflies. Meinen Sie, dass dieser Mann unreines Blut hat, Bernhard? Ich weiß nicht, Frau Obersturmbannführer. Ja, das werden wir bald wissen, nicht wahr? Diesmal wählen Sie das Bild, das Sie am meisten mit Abscheu erfüllt. Two spoopy skeletons, tai two spoopy spiders. Spiders poopy. Ich hätte sagen sollen, dass das Ihre letzte Wahl ist. Also wählen Sie weise. Spiders, die super spoopy. Ich sage Ihnen etwas. Wenn Sie ein Nicht-Arier gewesen wären, hätten Sie zur Waffe gegriffen. Sie müssen diese Dame schon entschuldigen, aber sie ist sehr stolz darauf, diese Bilderrätsel mit wildfremden Männern zu spielen. Diese Bilder! Urlaubsfotos! Gar nichts! Davon abgesehen kann ich ein Nicht-Arier mit bloßem Auge erkennen. Hallo. Du etwa nicht? Lassen Sie ihn gehen, Bernhard. Ich nehme mal an, eine bildhübsche Frau wird in seinem Abteil warten auf ihn. Ach, Bobby, lass gut sein. Vergessen Sie den Kaffee für Ihre Freundin nicht. Fun times. Voi initial dead drift, otan noit kahveja tossa. Mene vessaan näitten mun kahvien kanssa. Kahvit vessaan. Fun times to be had. William, in here. New limestone deposits discovered in Croatia. Ei kuulosta hyvältä Kroatialle. Have coffee, take coffee. Profit. William? Yes. Is that for me? Yes. You know there's just one bed. Yes. Are you comfortable sharing? Which policy? Sometimes sexy times. Suffering and death. Kirjaimellisesti hot coffee. Sometimes you just need to feel. Kaikki alle 18-vuotiaat silmät ja korvat kiinni.
exakt 2 Stunden Aufenthalt, bevor wir in Richtung Zagreb weiterreisen, unserem endgültigen Reiseziel. I know where to go. A way to get inside Eisenwald Prison. There's a hotel. It's on the same street as Secret Police Headquarters. Everybody knows about it. Secret Police Headquarters is notorious here in Berlin. They bring prisoners inside for questioning. They torture them. And then they drive them back to Eisenwald Prison. If they're still alive. Something's happening. There's a prison transport arriving. Come quickly! I wonder. They're making a pickup. You find a way to get down on the roof of that prison transport bus. You hide on that roof and you can ride it all the way into Eisenwald Prison. I go down and distract the guard. And maybe he won't see you. Tai mä ottaa kyhmiä. Sneaks. Serial kill in the loose, murder duo suspected. Witness reports speak of 2 strange men, most likely mentally and physically disabled, lurking around the crime scenes. They didn't look like normal, decent Berlin folk to me, says one of the witnesses. Must have been them who did this awful thing. Miksi mä luen sen samaa? 1000 kertaa. Ei varmaan tule kaipaamaan tuota masinaa, mikä täällä JG ihan yksikseen. Battery's low. Needs a recharge. Hippo. Tarvii semmosen Blaskovitsin mentävän aukon tuohon. Nazi scum, get toasted. Ooh.
kaikki parasta A-ryhmää silloin, kun kukaan ei ole kertonut niille, että niitä on pakko panikoida. Sitten vasta kun ne rupeaa panikoimaan. En nyt oikeastaan. Vitun tikkaat pilas, tai siis pikka portaat pilas kaiken. First German lands on the moon. Hans Armstrong. Neue Schweine raus. Schichtwechsel, wir sind spät dran. Eine Minute. Genau eine Minute, Hans. Da müssen wir aber los. Nach rechts. Hier, du da. Ich kenne nicht den Namen Hans. Vorwärts. Sau, du Dreckige, du komm vorwärts. Ich zeig dir was, du. Faule Drecksau, du komm. Komm. Du kannst doch kommen. Vorwärts, geh raus. Schnell vorwärts. Zeig dir was, du. Komm schon. Vorwärts. Vorwärts. Hey du! Auf 5 Schritte! Vorwärts! Glaubt ihr, könnt ihr rasten? Na, links rein! Rein sofort, du Drecksau, du! Rein! Rein! No hyvä, että ne on tehnyt tommosen pienen piilopaikan tonne päälle. Enemmäksi on myös tota vitun Tesla-voimaa, että ehkä nää toimii nää perkeleen autotkin sille. Damn fusions. Maileittain beton. Ilmeisesti ollaan Kouvolassa. Tai Korsossa, jompikumpi. Molemmat K-alkuiset kakkylät kilpaa. No mä tein, ei mulla mitään Kouvolaa vastaan. Block.
Niin, katsotaan. Ihmispohjalla. Gefangene, vergessen Sie nicht, dass Sie bei jeglichem Widerstand gegen Umerziehungsmaßnahmen der umfassenden Gewalt des Strafvollzugs ausgesetzt werden. Vein koiran ruuatkin. Like the monster you are. Mistakes were made. Flawless. Flawless stealth. Puukot taas sitä naamaan tos ensin. Taida onnistua. Sitten kaikki on tietysti mahdollista, kun rahasta sovitaan, mutta... Don't hold your horses. Hyvä, että mä lähden nyt kiertämään näitä sneakkireittejä, kun mä oon melkein kussuttanut. Mä vaihoin sen aseen vahingossa niinku siis näppäimistön kautta, ja sit mä vaihoin sen hiirellä uudestaan pois. Because I'm the smartest. Vai tuo. Todellakin. Mä vaan, vittu. Suostus, saatana. Elinvika. Syytän Machine Headia ja Machine Gamesia ja Rage Against the Machinea ja konehissejä ja vaikka miten. Mä haluun. Nää on noit ehkä parhaita hetkiä kuin Wolfensteins. Thank you.
sitten antaa sen kustahan loppuun asti. Laita se bratwurst takas housuihin. So unnecessary. Video game. Se oli aikamoinen Duke Nukem heitto kyllä. Manhattan Liverpool in just 5 years. Kyllä, no siitä tulee huomattavasti lisää nykolossuksia. Voisi vaan channella oikata sisäistä Dukea. Harmi, ettei sulla ole kameraa tässä sun omassa huoneessa tuijottamassa sun seläkästä taakse. Sain sen bugaamaan. Dude, it's fine. Voisin ehkä vaivautua ottaa helppi. I need it. I need all the health. Kids. Fuck. Mitäs vitus se oli? Sä nyt väität, että mun pitäis oikeesti käyttää sitä karttaa. Se tuoli oli täysin ansainnut. Wait, what? Just. Jotain unohtu. Ich habe eine Kugelballe in meinen Lederhosen, ja. Step, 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 stability step. Vittuuks vielä nyt? Get them both.
liikkuu. Täältä tulee jotain kivaa. Oha. Hyvin smashattu. Tulikin sulkijalihakset taas käyttöön. Vetämästä on vetää aika hyvää biittiä tuolla toi hundi, mut sit just loppu. Glaubst du wirklich, dass das hilft? Das ist ja ekelhaft. Weißt du, was das Schlimmste in dem ganzen ist? Jetzt hat's auch unsere Kinder erwischt. Bevor wir hergezogen sind, waren die alle noch in Ordnung, frisch und munter. Aber in diesem Stadtteil, das ist die Stadtregierung. Die verarscht uns. Mit dem Beton, da ist etwas nicht in Ordnung. Du nimmst eine Hälfte Zitronensaft und ich kenn's doch noch nicht auf Badger, gell? Was ist? Glaubst du das wirklich? Glaubst du wirklich, dass das in Ordnung ist? Das ist eine spezielle Fabrik, von der dieser ganze Beton kommt. Ich habe das getestet, ich habe mir diesen Beton angeschaut. Der Schimmel, der kann sich... Was haut da? New Orderin melee-systeemi on paras melee-systeemi. Niin kuin olisi äsken hypeillyt noissa keskusteluissakin. Joo. Kyllä. Varsinkin Riddicki. Kaikki liittyy Nier Automataan. No. Here I was, getting ready for the eternal nap, and this Nazi-killing jammy bastard shows up out of nowhere.
Tämähän tutkii, mikä vittu tätä vaivaa tuo OBS:n kanssa, se on tehty. Mä enkä tykkää tommosista gameista pätkäsyistä. Kill every damn Nazi that gets in our way. Eh! Careful with that door! Nyt tohon on aika pitkälti yksi yhteen sen ruokailuhuoneen kanssa. Toi on niin vitu shell-shocked. I'm charging my laser. You may be aware. Good. Now climb into the vent shaft. It's more like a laser or a van, I'd not say that. Valitettavasti se ei ole tarpeeksi tehokas laser. Hello. Automatic shotgun. Save for surprise. Parasta A-ryhmää! Väärä nappula, mun piti vaihtaa lennosta ja haulikkoa. Niin. Mä tiesin, että toi tulee tapahtumaan, mutta mulla on... Nappulapainit oli selkeimmät viimeksi. Piti puukottaa niitä kahta, sit mä tiedän, että se aktivoituu siitä. Mä voin vaihtaa lennosta ja haulikkoon. Tappaa ne kaikki. Mä näytän teille. I'm not crazy. Mikä on nappula se nyt sit oli? Jeesus Kristus. Ja niin, jos voi käyttää tätä. Nyt mä voin käyttää kuuta ottaa viimeisen. Smart. Lopeta! Sehän meni hyvin. Hurry up. Looks like a two-man lock. We have to hit these two buttons at the same time. On my mark, hit that button there. Ready? 3, 2, 1, mark! My shite! On nopeimmat. Nopeimmat refleksit kuin sillä. Olisit sanonut vähän aikaisemmin. Koitin liukua sinne tyylikkäästi. Ah, fuck you! Ehkä niinku tähän mun nykyiseen pelityyliin, ehkä Bulletstormi sopisi paremmin. Get moving, Blastoise!
tekee mieli vaan riehuu tän haulikon kanssa. Jätkä kämppaa sen nurkan takaa. Get moving, Blaskowitz! Tässä vaan kämppää sen. Strategia. Töten sie alle! Tink! Pitää käydä kopauttamasta vielä vähän otsaan. Vähän. Niin.
No, I didn't. That's bullshit. Dual wield automatic shotgunit mahdollista. Ja liian hyvä tarjous, en voi kieltäytyä. Siihen se hyvä meininki sit loppuukin. Ei tehny ees tiukka. Tapaussa, jos mä oikeesti tapettuin ne molemmat sille granaatille. Se piti olla vaan niinku ahistelukranaatti, että ei sulla tarkoitus toimii. Ei smartphone. Toivottavasti toi nyt ei mennyt särki. Ferguset tulee vähän eri settiin kyllä, joo. Ehkä se toimii vähän paremmin tähän näin. What the fuck are you going? Kummitusnatseja. Five spooky. Just noin mun pitää. Saatte kuolla. For fuck's sake.
staircase, Blazkowicz! Und Hanse! We're almost there, Blazkowicz. This may not be the hopeless endeavor I had it packed for. That's a death. No niin. Parasta A-ryhmää. Voisi kysyä itseltäni ihan samaa. Mä luulin kerkeäväni luuttaamaan sen siitä. I didn't. Nyt jos tällä kertaa vaikka ei imis silleen niinku täyslaidollista. No. Muistatko, kun mä vaihoin tuota sen meleen ja granaatin paikkaa? Mä heitin sitä isoa armorijätkää just Google. Olen aika rohkea kaveri. On iso armoroitu kaveri tipahtaa sen nenän eteen, se vaan kävelee siitä. Niin, se on ihan sama kummin päin, mä laitan ne nappulat, ne on kuitenkin väärin. Not today. Se täällä oli joku nukkumassa, mä oon puoluttaa sitä taas. Wake up, you're dead. Nää vähän kaikki nää 1960-luvun natsikierit. Tämmösiä teknovempeleet. Tää automaatti tuplahaulikko on kyllä paras best, jos haluu rampoilla. Please end my misery. Boop. Boop. Ainakin kerran. Se on jostain kumman syystä vähän helpompaa kuin tietää mistä ne vihoset on tulossa.
Hyvä, Fergus hoida. Fergus, sä et hoitanut. Noin se piti mennä viimeksi. Mä oon vaan tarpeeksi lähellä. Mitä se rappuset kesti, et sillä on keksitty, mutta... Stay away from wall-mounted sentry guns. They will fire upon the detection. Vittu! Se just mun selkä. Nyt menee. Käski sun tulla ulos. Smart. Crafty, loyal, tenacious. It's fine. Antaa laserlobotomia Fergusille. I did it. You know how to hotwire your car?
On kyllä aika kestävää tekoa toi auto. Se tuntuu, että siinä olisi kyllä kaikki kuollut aika tehokkaasti. Tai sinne oikeesti ampuu jollain niinku siis yhden millin luodeilla. Aika tyylikkäästi heitetty kyllä. Beep-boop, cameras are confused. No one will see us. Right, this is the second part. We're jumping. Don't hesitate, just do it. As soon as you hit the water, you're gonna hold your breath and swim after me. Whatever you do, stay under the water. You break the surface, we're all dead. There are Nazis fucking everywhere. Now don't think about it, just jump! Mutta mä voin miettiä sitä myöhemmin, kai se nyt seivas tähän kohtaan. I one can only hope. Nyt se on ehkä venähtänyt vähän turhankin pitkälle tää striimi, mutta ei se mitään. Tää on Wolfista niin levitin hauska pelata. Why you know, let me get away from there. Kyllä, kaiken järjen mukaan kannattaa nopeasti vaan tykittelee tän Wolfestonin pois päiväristöksi, sen pääsee takas pantsubileisiin. Kyllä se siitä, ei se niin pitkä videopeli oo. Varsinkin jos, tai ehkä jos mä en kuolisi joka toinen minuutti, niin se vähän nopeampi, mutta näillä mennään. Ei, kiitos. No, katsotaan. Hyvästi.